No niin, ja morjesta tosiaan, hei. Tänään. Jatkuis kuulkaa mun ikuinen pelisarja, eli siis GeoGuessrin. Missä mä oon? Juu, ja tosiaan nyt kun ootte ollut niin kilttejä. En mä tiedä ootteko, mutta anyway, kuitenkin tänään pelataan siis teidän mieliksi Suomi-kartta. Elikkä siis kyllä tämä täällä, ja tosiaan jos jollekin tää peli ei ole tuttu, niin tää niinku hetken päästä arpoo mut jonnekin päin Suomeen, ihan minne vaan. Ja sitten pitää niinku koittaa vähän arvutella ja tietäkin, että niinku missä päin Suomeen ollaan. Ja muistakaa niinku miettiä tässä mun kanssa samalla. Okei, pelin ensimmäinen kohta näyttää täältä. Me ollaan jossain kaupungissa ilmeisesti. Ja tää onkin nyt itse asiassa aika hyvä, koska täällä on tämmösiä liikkeitä. Koska yleensä näistä niinku liikkeiden ikkunoista, teippauksista, mitä onkaan, niin selviää vähän, että niinku missä päin ollaan. Vaikka et just vaikka joku, et Lapuan kenkä, Tampereen hieronta, jotain siis tämmöistä, ymmärrätte varmaan. Lukeeks tossa Kymi, pub. Kymi, siis nyt. Seis. Mä oon kuullut sanan Kymi, niinku siis vaikka kuinka monta kertaa, mutta kun se pitäisi laittaa jonnekin päin niin kuin Suomen karttaa, niin no idea. Okei, tie viittaa Helsinki ja Tampereelle, mutta siis tää nyt ei kerro oikeastaan yhtään mitään, koska niinku nää on vaan tämmösiä ohjetieviittoja, ei kerro mitään kilometrin määrää tai mitään tämmöstä. Et hei, täällä on nyt jotain. Lahden Karjalan katu. Reim Lahti Oy. Että Lahtihan löytyy täältä. Mutta hei, nyt mennään kuulkaa alkupaikkaan. Noin. Ja nyt pitäisi selvittää tosiaan, että mikä on tämä tie tässä. Mä veikkaan, että tämä on aika iso tie täällä Lahden keskustassa päin. Tai lähellä keskustaa. Keskustahan niinku tuolla suunnassa. Että onkohan tossa jotain kylttiä. Ei kun niin, tää oli se Karjalan katu. Alright. Karjalan katu. 2 hours later. Hei! Elikkä siis nyt löydettiin Karjalan katu, se on tämä täällä, mutta tää onkin aika pitkä. Okei! Okei, se muuttui tällä Viipurin tieksi ton ympyrän jälkeen, mutta missäköhän kohta me niinku nyt ollaan oikeesti? Mikäköhän niinku tää risteys tässä on? Mikä on vaikka siis tämä poikkikatu tässä? Lounaan katu. Alright. Lounaan katu. Onks täällä jotain semmoista? Please? Anyone? Anyone? Siis tän Karjalan kadun pätkän varrella tässä ei näy tommoista Lounaan katua yhtään missään. Ei kun! Saman tien kun pääsin tuon sanoon, niin boom, täällä on Lounaan katu. Elikkä me ollaan jossain tossa varmaan. Nyt tulee täällä pisteet, kattokaa. Noin. Yes, yes, joo, kiitti, voit lopettaa, kiitos, joo. Joo, joo, riittää. Joo, eli tosiaan heitti vaan vähän päälle 10 metriä ja 10 senttiä. Eli niin lähelle päästiin ja sain tosiaan täydet pisteet, eli 5000. Mutta hei, nyt toisen kohdan pari. Ja meidän toinen kohta näyttää tältä. Mulla on taas jossain niin kuin kaupungissa ilmeisesti. Ei ole missään niin kuin keskellä mettää, mutta mä oon lähes 100 varma, että tää on tullut aikaisemminkin oikeesti. Mutta siitä ei nyt paljon mitään apua, koska tosiaan en tätä paikkaa muista. Mutta niin kuin tosi hämmentävä fiilis. Eli nyt pitäisi taas löytää jotain tieviittaa, jotain tämmöistä, mistä voisi ripiä jotain tietoa irti. No niin, tähän näyttää erittäin viihtyiseltä paikalta. Vehkala. Siis, onks tää niin kuin kauppa, baari, mikä tää on? Joo. Alright. No nyt tuntuu, että löydettiin joku kunnon isompi tie, nimittäin täällä on siis liikkeitä enemmän. Mutta ne on vähän kaukana noi ikkunat, en tiedä saako mitään selvää. Salon studio. Elikkä siis, tämän perusteella me oltais niinku Salossa. Ja Salohan löytyy. Elikkä Salo olisi siis täällä. Mutta mä en ole vielä ihan sata varmaa, että onko tää välttämättä Salon, koska siis Vammalassakin oli siis Sastamalassa, missä mä oon niinku syntynyt ja niinku elänyt suurimman osan mun elämästä, niin sielläkin oli vaikka niinku Salon lakkitehdas aikoinaan. Niin ei se ole niinku mikään merkki, että niinku oltais silloin Salossa. Mä tarvin lisää nyt todistusaineistoa vielä tälle mun epäilylle. Sampo Pankki, Mottilantie, melkein Motilantie. Voisin muuttaa Motilantielle. Ivari Putiikki. Aasialaisia elintarvikkeita. Okei. Jämsän taksitiimi. Salo. Jämsä. Vai sit kolmas vaihtoehto. Mitä? Siis nyt mä oon todella hämmentynyt. Ylipäätään missä on Jämsä. Mut oli muuten hyvä, etten äsken tosiaan sinne Saloon veikannut saman tien, koska Jämsä. Tosiaan mä en nyt ollenkaan varma yhtään mistään. Nyt pitäis joku kyltti vielä löytää, jos lukee jompikumpi nimi, niin sit mä niinku uskon, koska 2-1, niin se on siinä. Right, right. Matka Töysä. Jämsä Töysä Salo. Missä mä oikeesti oon? Hämmentynyt. Paitsi
paitsi Jämsän ukko. Eli nyt olisi niin kuin Jämsällä kaksi ääntä. Mutta tämä on nyt jotenkin todella hämmentävää siis. Päijänteen metsänhoitoyhdistys. Nyt oikeesti. Okei. Jämsän koski, eli nyt mä viimein uskon, että mulla on oikeasti Jämsässä, kun tosiaan kolme ääntä tuli viimein niin kuin Jämsälle. Mutta missä on Jämsä? Se onkin toinen kysymys sitten. Mitäs mun silmät oikein näkeekään? Nimittäin siis täällähän lukee Jämsä täällä, eikä siis jossain täällä mulla on ilmeisesti, mutta nyt mennään sinne alkupaikkaan, eli painetaan tuosta lipusta taas. Noin. Eli mä lähdettiin jostain täältä, aivan tänne jonkun lammikon lähettäviltä. Aivan. Olisikohan se tää tässä? Villa Hiidenmäki. Hei, Hiidentie olisi tässä, kuten huomaatte. Joten nyt, ja Hiidentie. Okei, eli mennään nyt vielä tarkalleen alkupaikkaan, paritaan tuosta noin. Joo, mä veikkaan tohon. Siis vaikeuksen kautta voitto. Heitti vaan vähän alle 10 metriä, eli 8.1. Ja sain tosiaan taas täydet 5000 pistettä. Mutta hei, nyt pelin kolmannen kohdan pari. Ja pelin kolmas kohta on myös jossain kaupungissa. Mä oon nyt siis erittäin hämmentynyt, koska tosiaan kyseessä on Suomi-kartta, niin voisi olettaa, että on niin kuin paljon jotain niin kuin metsätaipaleita. Tulisi täällä vastaan, mutta ei. Nyt on ollut hyvä mäihä. Ollaan taas tosiaan jossain kaupungissa, tai ainakin jollain niin kuin isommalla alueella. Ja meillä on täällä sattumaisin saman tien kuin tämmönen kyltti, jossa lukee mitä. Mä en ole varma lukeeko tuossa Joensuun tossa. Se on niin epäselvää, että en tiedä. Ja täällä lukee Tallikahvio. Hei, nyt tuntuu jo siltä, että tää on ihan väärä suunta, joten mennään alkupaikkaan. Noin. Ja mennään nyt tänne toiseen suuntaan. Olisikohan keskusta kulkaa täällä päin, koska tää näyttää siltä, että tuolla olisi vaan jotain niin kuin asuinalueita, jotain niin kuin omakotitaloja. Hei, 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 hei. Linnunlahti. Ei sano mitään. Hei! Hei, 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 mikäköhän tää oli? Joensuu, eli siis Joensuu, kyllä mulla on siis Joensuussa. Eli nyt mennään takaisin alkupaikkaan, tuolta noin. Ja nyt pitäisi selvittää, että mikä on tämä tie tässä, mikä on tämän tien nimi. Siis oikeesti, Joensuu on kaupunki, jossa ei ole siis tieviittoja. Mukava tietää näin 3:30 iltapäivästä. Kai mun on sitten vaan pakkoa katsoa, että kartastettiin jotain jäähallia ja mitä kaikkea tällä hetkellä voisi olla. Hei, Ravireta! Elikkä raviretaan tässä. Elikkä mulla on jossain siis täällä ilmeisesti. Onks tää ravireta? Please? Tallikahvia, vois olla. Ja tosiaan tässä on tämmönen puistoalue. Tässä on puistoalue. Ja kun tässä lukee tää Länsikatu. Mä veikkaan, että Länsikatu on, kuulkaa hei, toi iso tie täällä. Tohon, nimenomaan juuri tohon. Ei, mun täydellisen tuloksen niinku tavoittelu rippas tälle rundille, mitä mä sen 4.999 pistettä tosiaan, kun se 5 tonnia on se maksimi. Ja heitti tosiaan sitten vähän päälle 22 metriä, mutta no, ihan hyvinhän tämä meni. Mennään hei neljännen kohdan pari. Ja pelin neljäs kohta on jälleen kerran jossain niin kuin kaupungissa ilmeisesti, ainakaan missään keskellä mettää ole, kun teillä on kunnon asfalttitiet ja isoja rakennuksia vieressä. Joten se on ihan jees juttu, mutta mennään, tuo on vissi jotain kylttiä, mennään sinne päin. Ja kyltissä lukee Tuomarila. En tiedä, onko tuossa lukenut joku Espoo, eikö vissiin Espoon keskus. Okei, nyt alkaa tuomikko mua, siis varmaan kaikki tietää, jos on katsonut aikaisempia jaksoja, niin siis mä en tiedä niinku mitään, en mitään mistään Helsingistä, Vantaasta, Espoosta, joten niinku ihan kolmonen mulla on niinku siis oikeasti viidakko, mä en tiedä sieltä mitään. Mutta ainakaan missään ihan keskustassa me ei olla, paitsi mä oon kyllä kuullut semmoista legendaa, että Espoossa ei olisi niinku keskustaa ollenkaan. Tämmönen kiva meemi, mutta tota hei, vähän jossain syrjässä kenties ollaan tällä hetkellä. Siis tää on pelkkä veikkaus, mä nyt vaan koitan päätellä tästä, kun ei nyt hirveästi tässä mitään taloja ympärillä, paitsi tässä on tämä rautatie. Raiteet menee tossa. Hei, raiteet menee tässä. Ja! Siis meinaaks tää Espoon keskus niinku siis oikeesti jotain niinku Espoon keskusta vai jotain niinku paikkaa, tämän, siis kuten huomaatte, mä en tiedä mitään. Mutta mä oletan nyt, kun tässä lukee näin Espoon keskus, että se on niinku siis vähän niinku keskusta Espoossa sitten. Mutta me ei välttämättä täällä ihan vielä olla, koska tässä tosiaan lukee tämä Espoon keskus. Ja nämä tieviitat täällä niinku viittomua sinne päin. No joo, me ollaan jossain täällä näiden raiteiden vieressä. Mutta hei, mitäs vaikka tossa Tuomarilantie? Hei, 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 nyt oli iso vinkki. Tuomarilantie. Onko tämä Tuomarilantie? Ei ole, se on läntinen jokitie. Interesting. Hei! Hei, hei, hei! Tuomarilantie. Tuomarilan asema. Olisiko Tuomarilan asema? Mulla ei kyllä mitään hajua, missä se tässä on. Mut jossain varmaan tässä ihan vieressä kuitenkin. Vai onko tässä joku asema? Mä oon lähtenyt vaikka jostain täältä. Tää nyt menee varmaan ihan väärin. Kaikki siellä jo itkee, että niinku Irmi, mitä sä teet. Mut mä veikkaan kuitenkin tohon.
Siis taisi voinut mennä niinku paljon huonommin. Siis heitti vaan 135,6 metriä ja sai 4,995 pistettä. Elikkä siis heitti vaan 5 pojoa maksimista. Elikkä mä oon tähän kyllä niinku aika tyytyväinen ottaa huomioon sen, että minä selviydyin kehä kolmos kohdasta. No ei tää nyt niin vaikea ole. No joo, mutta mennään kuulkaan nyt sieltä pelin viidennen ja viimeisen kohdan pari. Ja pelin viimeinen kohta näyttää täältä. Ja mulla on myös jälleen kerran jossain niin kun, ei välttämättä nyt kuitenkaan kaupungissa. Tai no voidaan olla. Mutta jossain aika paljon syrjäisemmässä, mitä nyt noin muut kohdat ollut. Mutta hei, mennään tänne päin, missä on noit uudempia rakennuksia. Tässä on oletettavasti koulu. Ei sano yhtään mitään. Ja tässä lukee mitä. Okei, Vaasa on 27, eli siis Vaasahan löytyy täältä, eli me ollaan lähellä Vaasaa. Ja Tampereelle 212. Eli tää on joku pikkunen kunta, tai siis tämmönen joku taajama, kylä, mikäli onkaan, jossa on täällä Vaasan tuntumassa, jossa on täällä. Heitetään nyt ihan läpällä vaikka ensin tuohon vaikka toi meidän merkkaus. Ja nyt aletaan niinku katsoa, että missä me oikeesti ollaan. Hei, Vedenoja 4. Ja sieltä tulee traktori perästä. Noni, oltiin kyllä joo vähän maasivulla päin. Mutta tosiaan tämä tie tässä, voisi olettaa, että se on joko tämä tie täällä tai sitten tämä tie täällä. Kenties. Ei ole mitään siis varmuutta, niin kuin pelkkiä veikkauksia. Joo, täällä on tosiaan Vedenoja. Eli siis tänne on, oliko se 4 kilsaa matkaa vai? Kyllä. Olisiko tämä tie tässä kuitenkin tämä Kyrön tie, mikä tässä lukee? Perälän tie. Please. Hei! Hei, nyt, noni. Tässä on Perälän risteys, eli me ollaan nyt juuri tässä. Mennään nyt kuulkaa alkupaikkaan, marjataan lipusta, noin. Nyt mä oon niinku todella hämmentynyt, nimittäin siis mä kelasin, että me oltais lähetty niinku täältä, koska tää on tämmönen pieni mutka, joka tässäkin on, mut sit mä tajusin, että se ei voi olla niinku tämä tie täällä, koska siis tää Perälän tie on suoraan tän niinku liittymän toisella puolella. Mutta se ei myöskään voi olla tämä, koska siis tää on täysin suora tie täällä, kuten huomaatte. Mutta hei, mä nyt teen niin. Tää menee siis väärin. Mä tiedän, että tää nyt menee väärin. Mutta mä veikkaan, kuulkaa hei, tonne. No joo, mä oltiin tosiaan väärässä liittymässä. Eli siis oikea paikkahan oli täällä näin vähän alempana. Alempana täällä näin. Tosiaan heitti vähän alle 3 kilsaa, 2,9 kilsaa ja sai 4,885 pistettä. Eli siis se nyt oli siis tämän pelin huonommat pojat, mutta mennään katsomaan hei yhteistulos. Ja meidän yhteistulos oli 24,879. Eli siis ei paljon paremmaksi voi enää tästä laittaa. Totta kai siis voi, mutta oon mä näihin tosi tyytyväinen. Ja sit kävi taas klassiset, nimittäin siis tämän kameran muistikortti oli täyteen, kun huomaa, että tuossa lukee 0000. Eli siis ei pysty enää aloittamaan enää sekuntiakaan, joten tää loppu kuvataan siis näin. No, eipä tässä enää paljon mitään kuvattavaa ole, kun tosiaan video tuli valmiiksi. Mutta hei tosiaan, panna videolle tykkäystä ylä peukku, jos piditte kuule, hei tilaa kanava. Ja hei, juuri sinä siellä ja minä tässä. Nähdään kuva hei ensi videolla, melkein se on se, mor, yes.